Olen Marju Huuhtanen ja opiskelin Suomen Diakonia-opistolla Helsingin kampuksella lähihoitajaksi. Omat opiskeluni kestivät maaliskuusta lokakuuhun ja marraskuussa oli valmistujaisjuhlat. Näin nopeastikin koulutuksen voi suorittaa, jos oikein into iskee päälle. Olen aiemmin työskennellyt fysioterapeuttina yli 30 vuotta ja nykyisin jo useamman vuoden ajan työskennellyt erityisohjaajana rinnekodeilla. Hakeuduin lähihoitajakoulutukseen pääasiassa sen takia, että toiveena oli saada lääkeluvat. Lääkeluvat ovat tosi merkittävä asia omassa työssäni, jotta voi meidän asiakkaita hoitaa ja ohjata kokonaisvaltaisesti. Liikuttavin hetki omassa työssäni tapahtuu silloin, kun tulen töihin. Asukkaat ja asiakkaat, ketkä ovat Sepänkodissa, tulevat ystävällisesti tervehtimään, ottavat kädestä kiinni ja halaavat. Ei voisi päivä paremmin alkaa. Oma toiveeni on, että voin tulevaisuudessakin jatkaa tätä työtä eläkeikään saakka. Toivon, että voisin oppia vielä paljon lisää tästä alasta. Suoritin koulutukseni oppisopimuksella ja hakeudun oppisopimuskoulutukseen oman esimieheni Merjan tuella. Mieleen painuvinta opiskelujeni aikana oli ensimmäinen koulupäivä. Sen verran oli jännitystä ilmassa, että mitähän tästä tulee. Ja ikääkin on jo sen verran, että edellisestä koulutuksesta on jo pitkä aika. Suuri ilo ja yllätys oli se, miten ystävällisesti kaikki opettajat ottivat vastaan ja auttoivat aina jokaisessa kohdassa, missä tuli vähän haasteita. Omalla kohdallani opinnot etenivät aika vauhdikkaasti. Innostuin niin paljon, että otin aina yhteyttä koulun opettajaan ja yhden verkkokurssin suoritettuani pyysin, että voisiko jo saada seuraavan. Oli hieno huomata, että pystyi opiskelemaan ihan omaan tahtiin. Oli myös opiskelujen aikana hienoa huomata, että en ollut ainut vanhempi opiskelija, vaan siellä oli monia, ketkä olivat ihan samassa tilanteessa kuin minä. Siitä sai myös mukavasti vertaistukea. Kannustan kaikkia, ketkä vanhemmalla iällä suunnittelevat opiskeluja. Ehdottomasti kannattaa. Saa paljon uusia kokemuksia ja paljon uutta oppia.